Starkysiin keraamisten pannujen valikoomaan on tullut nyt uutuus aamiais- ja ohukaspannu. Tasainen kova durabel teräspohja kestää korkeita lämpötiloja ja soveltuu siksi täydellisesti erityyppisille liesille. Pannujen erittäin kova keraaminen pinnoite takaa sinulle, että voit nauttia ja valmistaa terveellistä ruokaa ilman ylimääräisen rasvan käyttöä. Aamiaispannun toinen reuna on matalampi, joka helpottaa ruoan annostelua. Liutat ne vain reunaa pitkin suoraan lautaselle. Ohukaiset paistuvat pannulla ihan rapeiksi. Lastalla kääntäminen käy helposti, ei enää revenneitä ohukaisia. Keraamisen pinnoitteen ansiosta voit käyttää vähemmän rasvaa. Keraaminen pinnoite kestää myös ruoan tarttumisen pannun kiinni. Aamiospannun puhdistus käy nopeasti. Pyyhkäise se talouspaperilla puhtaaksi tai pesee juoksevan veden alla.